tässä on tota noin niin pakatin. Jaa. Tota noin niin, seko vahvuus on tähän. Nämä? Katossa. Ihan mitä vaan. Niin mä saan muuten. Näin. Sä et oo harjoittanut. Mä en oo harjoittanut tätä ihan. Saks nää onko? Ja se, tota noin, niin pistän tätä tänne mun taskuun, jos mä tarvitsen sitä kokoisesta. Okei. Nyt sä epäilet, kun on tuolla taskussa tai. Mikä se sekoli? Jaa. Joo, ei ole mitään. Joo, nyt tota noin, niin tässä on nää, tämä kamaskas kote. Joo. Niin ota sä vaikka sitä, nää neljä päällimmäistä, pistä ne väärin päin, siis niinku näin päin, tämän, sillä jonoon näin. Ai, niin kuin osaa se. Ehkä. Nyt pitää olla vähän väliä. Okei. Niin. Okei. Joo. Noniin, joo. Mulla on tämä. Tota noin, niin tämä näin. Sitten ei näin läpi. Mä vedän tästä. Näin. No, sitten tota noin, niin otan sinne tämän korttiin pari. Jää. Oikein kaikki. Valitsi niistä yksi ja näytäisi kaikille ja näytäisi myös kameraan. Ja. Niin ota mun kädessä tälleen kiinni ja vie sen ekan portin päälle siis niin jommasta kummasta laidasta. Ja muista, että se on se eka portti. Joo. Niin. Ja sitten, että, onks tässä eka portti? Joo, se on eka portti. Sitten toinen. Pistä vähän. Sitten toinen, kolmas. Ja kolmas. Se on neljäs. Ja sitten kakkonen. Mikä? Kakkonen, toinen portti. Aa. No, sitten ykkönen. Kolmonen. Ykkönen. Tää se ensimmäinen portti. Joo. Tämä, näin. Ja nyt mulla on se pakka täällä taskussa. Joo. Täällä näin. Tänä, niin me tarvitaan sitä nyt. Mm-hmm. Onneton. Se on se kortti, eikö tässä? Joo. Noniin. Pois. Ja nyt tossa on. Mikä leikka? Noniin, ja käännä tää kortti ympäri. Tämä? Niin. Ja ne ei kaikki ole sitten noita samoja. Joo. Ei oo aina. Tää oli hienoa.